Tervetuloa katsomaan ja kuuntelemaan podcastia. Minä olen Pale. Minä olen Joona. Me äänitettiin tämä podcast jo kerran, mutta ruvettiin paljon rekordia, niin tehdäänpä nyt uudelleen. Vaikka tässä elokuva-alaakin opiskelee, niin tätä sattuu. Ei, ootko sä Joona kuluttanut hyvää kontenttia viime aikoina tai mitä ikinä? No, uuden Miyazaki-elokuvan Poika ja haikara kävin katsomassa, mutta en nyt ihan ollut niin vaikuttuneena siitä verrattuna oikeastaan kaikkiin muihin hänen elokuviin, että mulle se ei jotenkin niin iskenyt ja se tuntui vähän niin kuin, että olisi katsonut, että Henkien kätkemässä olisi ensimmäinen tunti jääty sinne porteille sillä lailla, kunnes mennään sisään. Kyllä, joo. Niin katsoin sitten Mononoken pitkästä aikaa taas uudelleen ja se on kyllä niin huikea, että se sitten muistutti taas, että kuinka hyviä Miyazaki-elokuvat voivat olla. Kyllä, se on ollut kauan katselulistalla. Pitää ottaa asiaksi se viimein katsoa. Minä olen yrittänyt kuluttaa valokuvanäyttelyä Pentti Sammanlahdelta. Suomalainen katuvalokuvaaja. Ja tuli IG:ssä vastaan, että mitä kuvia. Ja on ollut silloin K1 näyttely vissiin helmikuuhun asti, niin pitää mennä kyllä katsomaan ihan paikan päällekin, että miltä ne näyttää. Että se on ollut kovasti tavoitteena, mutta en ole vielä ehtinyt. Joo, mainokset on kanssa minut tavoittanut ja näyttää kyllä poikkeuksellisen kiinnostavalta niin kuin Suomi-skenessä. Joo, kyllä vaan. Mennään päivän elokuvaan, eli meillähän on aivan upea uusi Tuomionsaari, oliko se nimi? Kyllä se taisi olla. Onko teistä kukaan koskaan kuullut tällaista paikasta kuin Tuomionsaari? Eikö se ole se, kun se skidi jäi sinne saarelle? Tai just se. Vuonna 1962 perheeseen syntyi lapsi. Rakastavat vanhemmat. Tietysti kaikki täydellistä. Tämä poika oli tosi mustasukkainen vastasyntyneestä sisaruksestaan. Erään yönä tämä poika ei saanut unta. Odotti, että koko muu perhe nukahti. Hiipi hiljaa siskonsa huoneeseen ja poltti oma siskonsa. Tämä isä päätti ottaa oikeuden omiin käsiinsä, souti pojan suvun sellaiselle vanhalle hylätylle saarelle ja jätti poikansa mökkiin kuolemaan. Okei, tonne pitää lähteä käymään. Jos tuolla metässä on oikeasti joku, joka jahtaa meitä? Laura! Mitä vittua sä oikein haluut meistä? Kova tarina. Eihän se jäpää voinut selviytyä yksin kaikkiin näitä vuosia. Pelkästö meikäläistä! Se tarina tästä saaresta taitaa olla totta. Mä oon nyt sen kotona. Eikä se halua meitä tänne. Tuo nyt on vaan tommonen urbaani legenda. Tuomionsaari käsittelyssä tultiin justiinsa Kinopalatsi. Täällä Helsingissä on kummalliset noi teattereiden nimet. Kaikkia palatseja hirveästi. Mutta se oli upea kokemus. Joo, oli kyllä huikea, että odotukset täyttyi kyllä ehdottomasti tässä. Joo. Että kun mä tämän trailerin näin, niin heti kiinnostus heräsi, että nyt on potentiaalia tässä ja olla jotain että olisiko tästä Suomen ruumiksi tai Troll 2 tai muuksi tämmöiseksi vähän tahattoman huonojen elokuvien klassikoksi. Kyllä. Niin, kyllä ne ei nyt ihan sinne yltänyt, mutta kyllä lähellä ollaan, että kyllä rahalle sai kyllä vastinetta, kun näillä odotuksilla meni. Todella sai. Kyllä hymyilin koko tämän kauhuelokuvan läpi. Joo, mä oon Joona kiitollinen, että kutsuit minut mukaan. Se oli erittäin viihdyttävä pläjäys.
Sano jotain, niin ei älä sanokaan. Mä voin kertoa tästä vähän tätä juonta nopeasti, eli elokuva kertoo joukosta nuoria aikuisia, jotka päättävät lähteä retkeilemään järvellä sijaitsevaan saareen. Tästä saaresta kerrotaan tarinaa sinne aikanaan hirmutekonsa jälkeen karkotetusta lapsesta. Saarella nämä nuoret aikuiset huomaavat, että tarinalla on kuin onkin todenperäisyyttä, kun pian jokin saarella alkaa vaania heitä. Aika tällainen kauhuleffa premissi. Joo, aika tämmönen hyvin basic. Joo. Ja tämähän on ihan mielenkiintoiset taustat tässä, eli tämän on tuottanut, kirjoittanut, ohjannut Keke Soikkeli, joka on turvallisuusalalla töissä. Ja hän on siis päättänyt, että tehdäänpä nyt elokuva, kun ei se nyt niin vaikeaa voi olla. Ja ei tosiaan saanut Suomen elokuvasäätiön tukea, mutta silti siinä oli ihan 100,000 budjetti. Joo, hatun nosta siitä. Kyllä, että tehkääpä perässä. Ei ole helppo löytää rahoja siihen, ellei sitten omasta taskusta löydy, että tehdään tämmöinen, että yllättävän, jos olisin itse saanut veikata, niin olisin luullut, että alle 100 000 budjetilla olisi menty niin kuin tämän nähtyäni, mutta johonkin se raha on sitten mennyt, mutta se ei välttämättä ihan siellä lopputuloksissa sitten kuitenkaan näkynyt. Se on oikeastaan se kaikista tärkein juttu, mitä tässä elokuvan tekemisessä tarvii. Niin huomasin, että Kekellä on se sama polte silmissä, että ei ollut vielä taitoa, mutta oli suunnaton halu ja usko siihen omaan juttuun. Ja se sai niin vakuuttuneeksi itseni siitä, että meidän kannattaa lähteä. Yhtä tähteä on tullut Helsingin Sanomilta, IS:ltä, Turun Sanomilta. Jouni Viikman antoi episodilla 2 tähteä. Et se on ihan... Se on ollut antelialla tuulella. On ollut antelialla tuulella. Ja tuli mieleen, että olisiko syynä se, että Jouni Viikmanilla on tällainen Tuomiolla podcasti, niin onko siitä sitten ekstra tähti tippudukoon Tuomion saari kyseessä? Joo, en tiedä. Mutta joo, mitäs? Joo, no tässähän oli tämmöinen taktiikka, että tehdään itse käsikirjoitus jonkunlainen ja sitten buukataan siihen sitten tai kästetään siihen niin kuin jotain tämmöisiä some-influencerityyppejä. Ja sehän sinällään voi kuulostaa ihan hyvältä bisnesmallilta tämmöisessä niin kuin kauhumeiningissä. Kyllä hyvin paljon kauhuelokuvia on tehty niin kuin tosi pienellä rahalla ja on tullut isoja hittejä, että siinä on periaatteessa sen potentiaali laittaa niin kuin pienellä budjetilla vetämään lottoa tavallaan, mutta ei tässä nyt ihan kyllä osuttu, että mä kyllä vähän pahoin pelkään, että ei kyllä tuu Keke saamaan omiaan takaisin, mutta suosittelen, että kaikki käytte katsomassa tämän, koska mä haluan nähdä kyllä 2. osan tästä ja jatkakaa tästä joku franchise. Joo, kyllä. Mä haluan lisää tätä viihdettä elämääni. Joo. Tosiaan pääosa näyttelee ensimmäisessä elokuvaroolissa fitnessurheilija Sonja Aiello, joka tosiaan, käsikirjoitus kun on mitä on, niin ei voi liikaa laittaa niin kuin sitten näyttelijöidenkään syyksi, että... Joo. Joo, en kyllä lähtisi yhtään häntä dissaamaan tässä niin kuin, sekasotkussa, että siihen nähden ihan niin kuin, käytännössä, jos kaikki menee teknisesti enemmän tai vähemmän rima-alituksena, niin ei siinä niin kuin jää joku näyttelijän suorituksen vähän niin kuin heikompi tavalliseen standardiin nähden, niin ei se sieltä niin kuin pomppaa mitenkään esiin, että se ei sitä miettinyt sillain siellä. Kyllä. Mites muuten meikäläisen teltta? Missä mä nukun täällä? Siis sun teltta. Sä joudut tai siis pääset mun telttaan. Älä. No, toivottavasti mä selviän. No, katsotaan selvitkö. Ja jos sä et osaa käyttäytyy, niin sä nukut ulkona. Oho. Älä muuten sano, että sä oot siellä mimmi mikä kuorosaa. Vittu mikä ei, no en todellakaan. Paskajahon tässä saat nyt vuorostas kuunnella muutaman päivän. Mä oon jo onneksi tottunut tuon. Hei, kiitos vielä kyydistä ja aile varovasti. Eipä mitään. Palataan. Olkaa ihmisiksi. Ollaan. Noniin. Moi moi. Moi. Totta kai mä tuon kaljaa. Joo, jotkut... Nämä ei ollut hirveän kokeneita käsittääkseni, nämä kovin moni muukaan näyttelijä. Siellä oli salkkareista tuttu Markku Pulli, Poika ja Ilves -elokuvasta tuttu Konsta Hietanen,
Mä tykkäsin Konsta Hietasen hahmosta. Mä jotenkin uskoin sen, ja ostin sen sellaisen vähän hupsun hahmon, joka hänellä oli, ja sellainen tosi intensiivinen delivery hänellä oli siinä. Kai tässä pystyy jo ajaa. Pakko oli tässä katsoa, anteeksi keskeytys, mutta tässä tuli vaan auki, että minkä ikäinen tämä Konstakin on. Ja, koska tässä elokuvassa tosiaan on nuoret aikuiset ja selkeästi niin kuin tarinan viittaa niin kuin sisällöltään semmoisiin niin kuin ehkä tai semmoista 125 V tai jopa nuorempiin hahmoihin, se mitä he puhuu, miten he käyttäytyy. Mutta esimerkiksi tässä Konsta oli ilmeisesti 39-vuotias. Joo, mä en edes tullut itse asiassa ajatelleeksi. No olisin vähän ikähaarukkaa varmaan tossa, että ei kaikki ollut ihan niin, mutta joka tapauksessa silti kaikki olivat ihan reilusti niin kuin sen, että se tuntui väärältä se, että miksi te käyttäydytte noin, kun te olette selkeästi niin kuin vanhempia. Kyllä. Ja varsinkin suuri osa näyttelijöistä oli niinku ihan selkeästi yli 30-vuotiaita kuitenkin ja reilusti. Niin se tuntui hyvin oudolta. Joo. Että jos jossain niin kuin high school musikaaleissa tuntuu väärältä se, että miten ne näyttelee niin kuin ikästään nuorempia, niin se on aika pientä tähän verrattuna, että miltä tässä tuntui se. Kyllä. Tuossa oli ihan yksi kova kiinnitys, Linnea Leino. Alkuteksteissä jo katsoin, että oho, Linnea O. Leino näyttelee tässä. Mutta tosiaan kyseessä oli Linnea O. Leino. Okei. Joo, ei ollut tämä muun muassa aikuisista tuttu ja Lapua 1906 tuttu. Hän on kyllä hyvä. Joo. Että oliko joku näistä näyttelijöistä niin kuin hän? Siis tämä O. vai niin kuin, oliko se vaan hankittu siihen niin kuin sillä, että hei, sulla on sama nimi, että me voidaan saada tää tähän traileriin tai johonkin. En tiedä, oliko se siinä trailerissa vai? Siis siinä luki alkutekstissä Linnea O. Leino. Ja se taitaa olla joku fitnessurheilija. Instagram-sivu ei nyt avaudu. Mutta mä muistan, oli joku Jenkeissä joku mainoskampanja, jossa oli kanssa pelattu vähän tällä, että oltiin hankittu kaikkien julkisten kaimoja, niin mainoskampanjaa sanomaan kaikkia hyviä sitaatteja tästä tuotteesta, niin tässä on vähän käytetty sitä samaa. Siinä liikutaan vähän mielenkiintoisilla vesillä, mutta No ei sillä ole tätä mainostettu tosiaan tää leffaa, mutta hassu yhteensattuma vaan. Joo. Mutta mennään vähän tähän leffaan sisään. Joo, siis Kässärihän oli niinku se suurin niinku katastrofi tässä nyt suoraan sanottuna kuitenkin, että se oli hyvin köppönen ja niinku, siinä keskityttiin kauheasti niinku näiden tai niinku sellaisen teinimäisiin ihmissuhdesotkuihin, vaikka selkeästi nämä oli niinku reilusti vanhempia nämä ihmiset, että he lähtee nyt ryyppäilemään ja siellä tulee jotain ristiin jotain ihmissuhdedraamaa ja sitten siellä on joku tällainen murhaa ja seikkailee siellä pienellä saarella ja sitten se pitäisi jotenkin pelottaa, mutta se ei kuitenkaan pelota, vaan koko elokuvan läpi on semmoinen muikea hymy korvissa, kun on koko ajan jotain semmoista niin kuin tahattomasti hauskaa on siinä ruudulla. Kyllä. Ja siihen kauhuun ei käytetty niinku aikaa edes juuri todella vähän. Siis, ja se kauhu oli tosi niinku heikkoa eikä yhtään sillain pelottavaa. Ja siis, koska siis se elokuva ja käsikirjoitus voisi olla vaikka miten huono, mutta kyllä siinä kauhuelokuvassa sit pitää niinku korvata se edes, että sä teet, vaikka se miten niinku B-luokan kauhuelokuvan tekisi, niin se tarvii olla se niinku tietty jännite ja kauhu siinä, ja vaikka niitä säikäytyksiä sitten, jos sille linjalle haluaa lähteä, mutta tässä ei ollut yhtään semmoista, siinä ei se niinku yhtään niinku saanut pienintäkään semmoista, että mitäs tolle nyt käy, tai kyllä. Oh no, mitä tapahtuu. Joo. Tässä ei ollut selvästikään ehkä taitoa tehdä sellaista piinaavaa jännitystä. Ja toki nyt tietysti vaikuttaa se, että siellä hihityttää kaikki ihan muut asiat. Ja sitten ne jumpscareit ei nekään onnistunut säikäyttämään, että enemmän vaan sattui korviin, kun molattiin kovalla niissä kohdissa. Mutta joo, se kauhupuoli ei tässä tosiaan ihan toiminut. Joo, ei että siinä oli myös
niin kuin, vaikka se ajattelisi sen riman miten alas sen kauhun itsessään kanssa, niin se on jännä, että miten ei valittu semmoisia ns-helppoja valintoja siihen esimerkiksi, että kaikki meni aina nukkumaan silloin, kun tulee yö siellä saaressa, ne menee sinne telttaan tai mihin hyvänsä makuupussiin meneekään, ja sitten leikataan aamuun, niin kuin hyvin pitkälti mentiin tällä kuviolla, niin se, että sieltä porottaa niin kuin sellainen keskipäivä aurinko niin kuin niihin kuviin, niin se ei ihan hirveästi helpota sitä, että sä saisit siihen semmoista kuumottavaa tunnelmaa, että se, varsinkin kun siinä tuntuu, että sä pääsisit siitä saarelta aika helposti kuitenkin uimaan edes vähän jonnekin sivuun pois. Jep. Joo, se oli ihan jännä, kun siinä aika lailla kaikki on irhattu, kaikki hahmot, sitten siellä on enää pari henkilöä jäljellä, ja sitten nekin on vaan silleen, kun alkaa vähän hämärtyä, että ei hitto kun väsyttää, että mennään nyt nukkumaan, että ei millään jaksa valvoa, vaikka täällä on niinku murhaa ja kaikki meidän kaverit on kuolleet. Kyllä väsyttää, että käydään nyt vähän nukkumassa. Laitetaan tuollainen tölkeistä tehty ansa, että sitten kuullaan, jos joku murhaaja tulee. Mutta väsyttää kyllä niin paljon, että pakko mennä nukkumaan nyt, kun yö kuitenkin on. Oi. Siinä oli kyllä ihan huikeita tällaisia hetkiä ja myöskin niinku just tämmöisiä niinku heittoja, mitä siinä tulee, niinku, että tuolla se murhaaja odottaa, että se saa tulla murhaamaan meidät tai jotain tämän tyylistä siinä oli. Ja tipahdin sille ihan totaalisesti. Ja just sitten, että kun joku ohikulkija veneilee siitä ohi, niin sitten ne vilkuttaa sille, veneilijä vilkuttaa takaisin. Sitten ne on sillä, että ei se nyt niin kuin tullutkaan. Pysähtynyt auttamaan, kun vilkutettiin hänelle kuitenkin. Ja sitten ne näyttää tissejä sitten sille. Joo. Ja sitten hän on silleen, tissit. Ja sitten lähtee pois. Joo. Ja sitten ne on silleen, no ei, olipas se mulkku, kun se ei nyt tullut. Olisitteko voinut vaikka kokeilla niinku huutaa, kun se oli siinä 50 metrin päässä? Mulla on itellä jos mä oon niinku tiukassa tilanteessa, mä ensin pyydän apua ja sitten vasta näytän tissit. Niin. Henkilökohtaisesti, mutta nää on näitä. Siellä oli kyllä moni sellaisia aika kummallisia vuorosanoja. Ois kiva ei viittinyt siellä leffateatterissa tähän muistiinpanoja ottaa ylös, mutta tuntui välillä, että vähän lähti hallusinoimaan ne hahmot. Joo. Yksi ihan hauska heitto, mikä sieltä jäi mieleen, oli se, että ne miettii, että okei, täällä on murhaaja liikenteessä. Me kaikki ei kuitenkaan voida mennä nukkumaan, vaikka tulee hämärää ja väsyttää. Että pitäisikö meidän niinku nukkua vuorotellen, vuoroissa? Sitten yksi sanoi, että joo, hei mä voin ottaa ekan vuoron, kun mä tuskin saisin muutenkaan unta. Että niin, valvomista vuoroissa varmaan. Joo. Käydään nopeasti vähän teknisiä yksityiskohtia. Mun korvat vuos verta aika paljon. Äänisuunnittelu oli aika karu, että se niin kuin heti kun se leffa alkoi, niin sit oli silleen, että okei, nyt kuulostaa kyllä niin kuin aika niin kuin köykäiseltä tää, että se on kyllä semmoinen, mihin ei saa kyllä, kuvaakin voi vähän niin kuin laiminlyödä, mutta ei kyllä, ääni on semmoinen, että se pomppaa heti sillä ja se tuntuu halvalta, jos se on niin kuin, noin niin kuin tommoista huonon kuulosta ja sitten kaikki efektiäänit ja kaikki muut on semmoista suoraan, että lätkästäisiin tohon nyt toi pakettiääni tuolta kirjastosta nyt tohon ja se ei yhtään istu siihen. Ja tämähän on mitä niinku kaikki asparoivat, niin kuin suomeksi sanotaan, asparoivat leffantekijät oppii heti ekana, että okei, äänistä ei saa niinku tinkiä, että ne niinku pilaa leffa, jos ne ei ole kunnossa. Niin. Mutta sitten tässä on ensimmäisiä ohjauksia varmaan Keke Soikkelilla. Niin en tiedä, onko hän tehnyt ikin mitään lyhäriä tai mitään muuta, mutta sekin voisi kyllä ollut ehkä ihan fiksua, että olisi voinut tehdä niinku jonkun vaikka semmoisen konseptidemon tai jonkun muu. En tiedä, onko tässä tehty siis toki, mutta veikkaisin, että ei ole tehty. Että toki, jos ei siitä itse erota mitään huonoa, niin sitten se ei tietysti haittaa heitä, mutta se on niinku vaikea uskoa, että on ollut jollain äänisuunnittelijalla mennyt läpi jostain hyvistä kaiuttimista, joku on kuunnellut tai ollut sille, että joo, tämä on ihan fine. Tässä on joku nyt tiputtanut pallon senkin suhteen, mutta ei ole ehkä ainut missä on ongelmia, tämä äänipuoli. Jep. Tässä niin kuin
levittäjänä on Kuusan kino ilmeisesti. Mä en tiedä mikä on Kuusan kino. Että onko se joku oma vai mikä se onkaan. Mutta Finkin on levitys kuitenkin ja hatunnosto siitä, että yritetään omalla riskillä isosti, että en tiedä paljonko hänellä on tässä rahaa kiinni, mutta toivottavasti nyt ei jää ihan talomeden alta tai muuta tässä, mutta hatunnosto siitä, koska varmasti pienemmällä riskillä tekee monet niin kuin tunnetut elokuvayhtiötkin Suomessa elokuvia, että Ballseja niin kuin löytyy ja Ballseista voidaankin siirtyä siihen, että oli kyllä niin kuin selkeiten miehen tekemä elokuva, mitä on ikinä nähnyt. Joo. Että välillä vähän niin kuin jo ahdisti se millaisia ne naishahmot siinä oli kirjoitettu, että kyllä. Että siinä ei ole ihan ehkä ajan hermolla oltu. Joo. Sitä kun nykypäivänä mietitään yhä tarkemmin, että millaisiin tilanteisiin että näyttelijät laitetaan, että halutaan, että siellä on niin kuin vaikka tällainen niin kuin läheisyyskoutsi, esimerkiksi seksikohtaus tai tällaista vastaavaa. Ja sitten kun nähdään sellainen, että pääosaesittäjä on niin kuin ilman paitaa ja ilman niin kuin mitään rihman kiertämään näytetään kaikki silleen, ilman mitään syytä, selkeää syytä, niin se on vähän silleen, että Joo, vähän mietityttää, että totta kai hän niin kuin, varmasti itse päättää mitään, mutta vähän niin kuin herää huoli tässä niin kuin tämmöisissä pienemmissä ekakertalaistuotannoissa tämmöisiin asioihin kanssa, että toivottavasti on kaikki mennyt sillain niin kuin yhteisymmärryksessä, että kyllä. Mitä sieltä tulee, että ei ole sitten ollut, enkä nyt sano, että olisiko, en tiedä, mutta se niin. Sellainen huoli herää siitä, kun on tämmöisiä kohtauksia, joilla ei mitään niin kuin syytä tai kontekstia. Jep. Ja vaikka ei olisikaan siellä mitään ollut niin kuin mennyt mitenkään epäsopivasti, niin sitten vaan just se, että mikä tarkoitus tällä on, miksi meidän pitää nähdä tämä. Joo. Joo, ja siis tässä niin kuin oli tosiaan toi hyvin outo tämä niin kuin elokuvan rakenne ja temmotus tavallaan sillain, niin kuin, että miten asioihin käyttiin aikaa ja muuta. Että se tuntuu, että se ei meinaa lähteä niin kuin käyntiin ollenkaan. No, eka 1,5 minuuttia oli aika intensiivinen. No siinä, joo, että kelattiin se konsepti vähän niin kuin sitten, tai muuta tämmöistä. Joo. Siinä jännätti jo jäädä poikaystävää kiinni pettämisestä. Eiku niin se oli tää, joo. Joo, se oli hyvin nopeasti ja intensiivisesti kyllä käyty läpi. Välillä mentiin niinku 1000 ja 100 ja sitten välillä niinku oli, että niinku alkaa haukotuttaa. Ja sitten niinku loppu tuntuu, että se kelataan vaan nopeasti ja koetetaan saada nyt päästä eroon näistä hahmoista ja sitten tulee tällainen niinku montaasimainen suorastaan loppu siinä ja sitten vielä tuleekin ihan puskista joku lopputwisti, että mikä tässä olikin tämä yhden henkilön backstory. Nyt spoilerin varoitus, että käykää katsoa tämä leffa nyt teattereissa ennen kuin kuuntelette tämän. Mutta toisaalta voi olla, että tämä nyt ei kenenkään kokemusta pilaa, vaikka en mä usko kyllä, mutta toisaalta se oli kaikessa hämmentävyydessään hauska yllätys, koska sillä ei ollut mitään merkitystä loppujen lopuksi oikeasti. Tai no, niin kuin se lopputwistin niin kuin motiivi jäi mulle täysin hämärän peittoon. Ymmärsikö se lopputwisti? Mitä siinä oikein siis oli tapahtunut? Niin siis eikö tämä yksi näistä kaveruksista, niin se oli joku sukulainen tämän murhaajatyypin. Ja se oli vähän niin kuin, niin kuin ollut tuomassa näitä sinne saarelle vähän niin kuin sit ilmeisesti. Joo. Ja ne toimii vähän kuin yhteistyössä siellä. Multa meni ihan vähän siis toi ohi, että miten se kaikki on niinku toiminut. Mä tajusin, että se on niinku se serkku siellä saaressa. Mutta ei se niinku, että minkä takia ei siinä ollut, että siinä olisi niinku ollut mitään semmoista motiivia sille teolle. Se oli vaan, mitä jos tää yksi? Ihan kun se olisi keksitty sillä jälkeenpäin editissä. Vaikka kyllähän siis oli niinku ne jotkut lainit kirjoitettu sinne, mitkä sen mukamas petas, mutta se tuntui niin irralliselta. Todella päälle liimattu. Se oli aika hauska. Kyllä. Mutta yksi positiivinen asia, taitavaa drone-lennätystä oli. Joo, siitä oli hyvin paljon, sitä drone-lennätystä. Kyllä.
Ja En ne välttämättä tai allekirjoittanut sitä taiteesta valintaa, että tässä käytettiin tuollaisia Ville Drone-sotteja, mutta itse Droneen lennättäjä lennätti taitavasti. Joo, hän pysyi kyllä veneen perässä ja auton perässä. Joo. Että siihen oli ehkä mennyt jonkin verran budjetista. Siihen on varmasti mennyt budjetista ei jotain. Värimäärittelyä tai ääniin, mutta... Se on hajonnut tarpeeksi monta droneja, kun on lennetty siltojen aukkojen läpi, niin siihen on mennyt sitten ne rahat. Kyllä. No myös toi kuvauksellisesti, niin siis kyllähän se tuntuu aika kotikutoselta sillain se meininki ja sekavalta. Joo. Että selkeästi niillä oli ollut sen verran hyvä kalusto, että kyllä niillä olisi saanut tehtyä niin kuin ihan hyvän, mutta sitten vaan ei ehkä oltu ei osattu käyttää tai ei tiedetty niin kuin tarinankerronnallisesti oikein, että mitä olisi hyvä käyttää. Joo. Koska se oli semmoista vähän niin kuin, rajauksetkin oli aika karun näköisiä välillä ja välillä kuvattiin ihan mitä sattuu sillain dialogi alle tai oli leikattu sinne, mutta sitten justiin, että silloin Kimbalin kanssa, kun siellä heiluttiin ja rymyttiin siellä metässä, niin se oli jotenkin niin ilmiselvää, että semmoista tekemistä, että se irrotti siitä jotenkin pois. Että siitä tuli enemmän sellainen fiilis, kun katsoisi YouTubesta jotain kaupungilla kävely 2H New York City video, missä se kävelee sellainen terminaattorimaisesti tälleen se kamera jotenkin, että se on niinku tosi selkeää. Joo. Että se vei itsellä ainakin pois ja tosiaan, että kaikki on niinku terävänä siinä kuvassa. Se ei ollut kauhean elokuvallista se luukki, vaikka selkeästi niinku kamat siihen olisi ollut, koska välillä siellä kuitenkin niinku onnistuttiin edes jotain tekemään. Joo, yksi kameramuovi, mikä pisti itse silmää tällaisissa ehkä tällaisissa klassisen vähän niin kuin kerronnan elokuvissa, mitkä ei niin kuin ole tehty mitenkään dokumentaarisen tyyliin, niin kameraliikkeet aika yleensä mun mielestä saa aika yhdensuuntaisia. Ne oli yksi sotti, missä kamera ensin meni eteenpäin, sitten siellä lensi yksi tölkki, sitten se lähtikin taaksepäin silleen, että se mahtuu se tölkki siihen kuvaan. Jotain tällaisia siitä löytyi. Ja sitten mikä siihen tulee sekavaan leikkaukseen, niin sekään ei auta, jos on vähän tällaisia epävarmoja näyttelijöitä, jotka ei välttämättä vedä joka ottoa vakuuttavasti tai jatkuvuuden kanssa ongelmia. Niistä leikkaa joutuu kikkailemaan tosi paljon, että okei, laitan tähän tällaista kuvakulmaa ja tähän tällaista, että saadaan peitettyä näitä ongelmia. Joo, se oli tosi pomppiva se leikkaus, niin kuin mentiin lähikuvaan, tultiin takaisin tosi laajaan kuvaan, mentiin ja meni sillain tosi niin kuin sekavasti se, ja välillä kuvattiin tosiaan jonnekin ihan metikköön. Ja mä mietin sitä jotenkin, että olisiko tämä konsepti kaikessa yksinkertaisuudessaan silti toiminut paremmin semmosena, ehkä ne on vähän nähty semmoiset found footage-jutut, mutta jotenkin, että kun tässä on tällaisia influencerityyppejä, niin olisiko siitä voinut jotenkin niin kuin yhdistää niitä sillain vähän jotenkin jännällä tavalla, joka olisi vähän impressannut sitä, että nyt tehdään tätä niin kuin tämmöisellä pienemmällä budjetilla ja ei ehkä osata käyttää mitään oikein niin kuin semmoista high-end leffakalustoa, niin olisi voitu ehkä sitten niin kuin jotenkin tehdä siitä semmoinen juttu vähän, että olisiko siitä saanut jotain, en tiedä, mutta tällainen idea vaan heräsi siitä. Ja sehän olisi on opiskellut markkinointia Tampereen yliopistossa, niin tiedän, että toihan olisi kuulee ollut aika vuesta, kun nämä influencerit olisi pistänyt omaankin someen vähän jotain sitä niin, siitä olisi saanut, että nyt sitten Kekelle vinkkinä sitten kakkososaan, että tässä on hyvä markkinointikampanja käyttää niitä sitten näitä influencereita. Joo, mutta tuleeko tämä on niinku tehty ihan tosissaan, tämä elokuva? No siitä väliin siinä niinku vähän miettii, että onko tämä niinku miten Kieliposkella tehty, ja varmasti nyt vähän onkin, mutta kyllä se silti niinku tulee semmoinen vakavuus, että et ei tämä mikään niinku scary movie meininki ole, että kyllä tässä niinku on yritetty tehdä sillä vakavasti otettavaa kauhuelokuvaa, mutta ei ole siinä sitten onnistuttu. Joo. Kyllähän tässä vähän tuli niinku mieleen semmoinen, että niinku parodia-meininki, mutta sitten sit se kuitenkaan ei ollut sitä parodiaa, vaan se oli ihan
yritetty tehdä, ja se ehkä niistä semmoisista kohdista, missä pitäisi tuntea mukamas jotain, ja vaikka siellä olisi vähän sitä jotain musiikkiakin, niin sä et tunne kyllä yhtään mitään muuta kuin hymyilytystä sillain tahattomasti, niin se kertoo siitä, että ei ole mennyt ihan putkeen tämä kuljetus. Joo, kyllä se valitettavasti varmaan ihan tosissaan tehty, mutta siellä oli kyllä, se oli hauskoja kohtia kieltämättä myös sellaisia, no yksi tulee mieleen, kun sitä kuristettiin sitä yhtä äijää. Joo, se oli huikea. Ja sitten se sanoi sieltä sellaisen tosi kummallisen äänellä yrittää tai sanoa, että okei. Tai sen ääni muuttui ihan sellaiseksi hyväksi. Mutta eikö se ollut siis tämä sama äijä, joka siis oli melkein hukku sinne? Niin kuin... Ja joka oli se serkku. Miksi se hukkui sinne järveen, jos se oli niinku se oli sen kaveri käytännössä, se, niinku se murhaaja, niin miksi se hukkui sinne käytännössä, että sitten se elvyttämällä tuli henki? Voi olla Joona, että me ei vaan ihan tajuttu tää leffa, me ollaan liian tyhmiä. Se voi olla, että me ei ymmärretty. Joo. Mutta... Kyllä. Mutta joo, oli aika hauska. Oli ja suosittelen kyllä ehdottomasti. Tässä saa vastinetta rahalle ja käykää katsomassa, että saadaan lisää näitä, että respektit kyllä vaan silti tekijöille. Joo. Ja tässähän on se hauskaa, että meillä on itselläkin niin, oma kustanteinen leffa, niin kohta on kuvaukset purkissa. Ja... Ei ole kauhuelokuva, mutta toivomme silti, että ei ole tahattomasti hauska kuin kyllä tämä. Katsotaan, tullaanko päädymmekö mekin tuomion alaisiksi tämän projektimme kanssa. Mutta kyllä tietysti pienet jotenkin semmoiset huolet herää, kun katsoo tällaista elokuvaa ja sitten on niinku se oma, niinku, no meidän budjetti nyt on liikkuu alle 10 tonnissa, että se on niinku, me oltaisiin voitu tehdä 20 tämmöistä elokuvaa sillä rahalla, mutta... Joo, mutta toivotaan, että meillä on äänet vähän paremmin ojossa ja meilläkin toki on vähän niinku melkein ensikertalaisnäyttelijöitä, niin toivotaan, että saat sieltä leikattua jotain niinku semipätevän näköistä settiä, mutta... Joo. Kyllä mä luotan, että ei se näyttelijöistä jääkin. No, okei. Tuomiosaari. Mikä tuomio? No kyllähän silleen nyt, jos tähtiä nyt joutuisi tälleen antamaan, niin kyllähän se nyt, eihän sille nyt muuta voi kuin se yhden. Tai sitten vaihtoehtoisesti 5. Ihan kummin päin sitä nyt sitten katsoo, että se on jompikumpi. No itse kanssa mietin, että varmaan 1 tai sitten puolikas. Että jompikumpi se pakko olla. Joo. Taas kyllä toisaalta taas, en muista milloin olisin hymyillyt näin paljon elokuvassa, että kyllä silläkin on arvonsa. On. Ja se oli hauska tunnelma teatterisalissa, että kaikki nauroja. Joo. Ja suosittelen just tosiaan vielä kerran, että käykää ihmeessä katsoa leffateatterissa tää, koska siis se tämmöisiä ei usein tule tämmöisiä elokuvia, jotka on sillain tahattomasti hauskoja. Ja se, että sä saat jakaa sen sitten niinku muiden kanssa sen niinku jännän fiiliksen, mikä siitä tulee. Kyllä. Niin kyllä se on parhaimmillaan siellä elokuvateatterissa ja muiden kanssa jaettuna. Kyllä. Jaettu ilo on kaksinkertainen ilo. Kyllä. Hei, nähdään ensi kerralla. Moi moi. Moro.